Haavi. Se on tossa. Siitä koukkaa se. Ei. Oota. Oot. Pitäis käydä koukkaa. Näetkö sä sitä? Se on tossa. Tossa se on. Oi mikä iso. Älä nyt. Hirviä. Pääsee irti. Nyt koukkaa se. Ei vielä. Oota. Aivan hirviä iso. Oota. Saatiin ruokaa. Juha, siinä Ei on se saa, älä vielä. Se on kiinni. Nyt se lähti menee. Se lähti. Äkkiä! Vauhtia! Mene vaan sinne. Seisoo sinne. Mene seisoo sinne. Minne? Sinne. Ei, koukkaa! Ei sillä. Nosko koukulla. Varo sitä siimaa. Noniin. Näetkö sä se? Ota sinne se. Ota. Ota se sinne. Ota. Yes. Wuhuu. Äkkiä tuu auttaa! Uhuu! Kattokaa mikä kala! Ei rauha! Hyvän koko. Ei vitsi! Oi. Ei mahdotonta! Oi. Mahdotonta!